Hyvää iltapäivää Inderes TV:n katsojat. Meillä on haastattelussa Aspon toimitusjohtaja Aki Ojanen. Aspo järjestää tänään pääomamarkkinapäivän. Ennen kuin mennään pääomamarkkinapäivän antiin, niin käydään läpi koronan toisen aallon vaikutus Aspon liiketoimintoihin. Saki lyhyesti summaat, että muistuttaako tämä kuinka paljon esimerkiksi kevään tilannetta nyt, kun tartuntaluvut on huipussaan? Oikein hyvä kysymys juuri tänään. Mehän kerrottiin Aspona, että Aspon liiketoiminnat esisyklisinä liiketoimintoina otti todella nopeasti sen iskun, jonka korona aiheutti Euroopassa, ja me nähtiin se Aasiasta, Kiinasta, varustamopuolelle jo tammikuusta alkaen. Me arvioitiin aika hyvin näin jälkeenpäin ajateltuna se, että toi kevään loppu ja kesä tulee olemaan se aallonpohja ja vaikeus. Sitten on kerrottu kolmannen kvartaalin luvuissa, että me nähtiin itse asiassa aika nopea, voi sanoa itsekin positiivisesti yllättyneenä, nopea palautuminen meidän liiketoiminnoissa niin telkossa kuin varustamon kannattavuudessa, joka pienenti sen tappio, mikä varustamolla kolmanteen kvartaaliin ennustettiin. Että se nousu oli yllättävänkin nopea. Jos tämä jatkaa sitä samantyylistä paranemistahtia, tämä talous, kuten muut kriisit, joissa Aspon liiketoiminnat on tässä viimeisen reilun 10 vuoden aikana ollut, mitä mä olen ollut Aspon toimitusjohtaja, niin mä uskoisin, että tämä paraneminen tulee vaan kiihtymään tästä eteenpäin sekä sitten ensi vuoteen. Eli täysin erilainen tilanne liiketoimintojen osalta, huomattavan paljon positiivisempi, pyörät pyörii ja tehtaat tuottaa. Ja kapasiteetti muun muassa varustamosta, me on kerrottu, on täydessä käytössään tällä hetkellä, kun meillä oli valtavan paljon, poikkeuksellisen paljon aluksia seisoo ja huonossa operaatiotehossa kesällä. Hypätään sitten taloudellisiin tavoitteisiin. Te toistitte teidän taloudelliset tavoitteenne vuodelle 2023, mikä selkeästi on indikaatio siitä, että te uskotte, että tämä korona on vain kuoppa matkalla kohti näitä tavoitteita. Tavoitteethan on edelleen varsin kunnianhimoiset. Kerroksä sijoittajalle, missä teidän pitää onnistua, jotta te yllätte näihin tavoitteisiinne? Oikein hyvä. Tuossa mä yritin kuvata esityksen aikana sitä siltaamista, miten meidän taloudelliset tavoitteet saavutetaan, mistä komponenteista ne muodostuu. Otetaan vuosi 2019, meidän liikevoittoprosentti oli 3,6%, ja mä uskon, että liikevoitto on eniten, mitä sä Sauli ajattelit, kun me tavoitellaan nyt 6% tasoa. No tärkein komponentti siellä on varmasti varustamo. Varustamo tavoittelee sitä 12% liikevoitossaan, ja me on kerrottu, ja Mikki Koskinen kertoi aika hyvin tuossa äsken, että se edellyttää nykyisen kaluston, yritysoston, joka on tehty, joka on hienosti integroitu yhtiöön ja tuottanut jo taloudellisia tavoitteita vastaavia lukuja tänäkin vuonna, vaikka on ollut korona, niin palaaminen siihen ihan normaaliin kannattavuuteen, joka ESL:llä on. Aikaisemmin ne investoinnit, jotka tehtiin ympäristöystävällisiä aluksia, Viikki ja Haaga, niissä oli teknisiä ongelmia, ne ei enää ole ongelmia tällä hetkellä, me tunnetaan niiden tehokkuus, niin palaa oikeastaan siihen normaaliin työhön ja sen työn tehokkuuteen kasvaneiden asiakasvolyymien kautta, jotka palaa. Tämä on tärkein komponentti, ihan merkittävästi suuri. No sitten on telko. Mikko Pasanen uutena toimitusjohtajana. Telko on päässyt yllättävän lähelle josta 6% liikevoittotavoitettaan, jonka he ovat kommunikoineet vuoteen 2023. Nyt se on ollut ensimmäisen kolmen kvartaalin aikana 5,6%. Toisaalta siellä on liikevaihtoa vähän laskenut sekin, että on itse arvioitu tarkemmin se, että mikä liiketoiminta on taloudelliset tavoitteet täyttävää ja pääomakierrolle riittävän tehokasta. Mutta ollaan hyvin lähellä sitä tavoitetta nyt ja matkalla sinne 6%. Tämä on toinen iso komponentti, joka täytyy olla, telko onnistuu. No sitten kokoluokassa on leipurin, joka on tervettä liiketoimintaa, hyvin vakaata elintarvikeraaka-aineen liiketoimintaa, niin niiden kasvutaskujen täyttämistä, josta Heli Arantola kertoi, niin siitä se oikeastaan muodostui näistä kolmesta komponenteista, 3,6% kuuteen. Mitään ei vielä tarvitse tehdä yritysostoja tai uusia pääomainvestointia, jotta se olisi mahdollista. Miten vielä sitten telkon osalta? Telkossa on tapahtunut merkittävä muutos viimeisen vuoden aikana. Me ollaan tästä puhuttu aiemmin, mutta kerro vielä sijoittajille rautalangasta, että mitä telkossa on tapahtunut, jotta se kannattavuus on parantunut noin merkittävästi näinkin hankalassa markkinassa? Joo, kyllä se on pakko todeta, että kyllä niin kuin johdolla on merkitystä yhtiössä, miten yhtiötä johdetaan, miten johto osallistaa johtoryhmän, maajohdot, tuoteryhmäjohdon. Liiketoiminta on käännetty vähän toisinpäin, että maa ei ole se primary-funktio, missä tapahtuu
ohjaustoiminta, vaan se on liiketoiminnan johdossa, eli siellä on kemia, muovia, me tuotiin kolmanneksi lubricants, eli johtaminen on keskitetty enemmän siihen, että koko kaikkia markkina-aloita johdetaan keskitetysti. Sitten on tuotu tehoja sinne, ihan perustoimintoja, mitä Mikko Laavainen tuossa, tai Mikko Pasanen kertoi, hinnoittelu, varastonkierto, ei oteta turhia positioita, vältetään semmoisia, että tehdään vääriä arvioita. Liiketoiminnan perusteet on pantu kuntoon ja sillä on päästy jo 5,6% kannattavuuteen. Ja sitten Mikko kertoo, että nyt hyvin tarkkaan katsotaan ne kasvun aihiot, että ne tuottaa ja ne kasvun tavoitteet ja kannattavuustavoitteet, joita Telkolla on. Eli mä sanoisin, että kyllä suurimpana asiana, mitä Telkon johdossa haettiin ja on saatu, on johtamisen tehokkuus ja sitten eksekuution tehokkuus. Jatketaan taloudellisista tavoitteista vielä. Te toistitte teidän velkaantuneisuustavoitteen. Ainakin omiin korviin tämä nyt kuulostaa siltä, että lähivuosina te keskitytte velkojen lyhentämisen, kassavirta menee ennen kaikkea velkojen lyhentämiseen ja mitään isoa investointiohjelmaa ei tulla näkemään. Onko tämä oikea tulkinta? No on ja ei. Eli jos katsoo meidän kassavirtaa, mitä me tehdään tällä hetkellä, niin vapaa kassavirta 40 miljoonaa vuodessa. Perusliiketoimintojen kassavirta oli 50 miljoonaa. Me ollaan gearingissa 160 ja tavoite 130. Se gäppi on niin pieni, eli jos tällä kassavirralla mennään, niin noihan saavutetaan todella nopeasti nämä velkaantustaso 130, niin kyllä se antaa meille mahdollisuuksia ja voimaa harkita sitten kohdistettuja yritysostoja tai muita sen tyylisiä asioita, mihin pääomaa voidaan allokoida. Mä pitäisin niin kuin tätä enemmän semmoisena, että meillä on 23 nämä kaikki tavoitteet saavutettuna. Ja kyllähän Mikki Koskinen kertoo tuossa vuodesta 2023 eteenpäin olevasta päästöttömästä, hiilettömästä varustamotoiminnasta ja sen kehittämisestä, niin sitten puhutaan niin kuin 23 jälkeisistä asioista. Ja varmaan siihenkin vähän valmistaudutaan. Totta kai, sehän on tasetta vahvistamallahan siihen valmistaudutaan. Osingon osalta te toistitte teidän osinkopolitiikan tavoitteena kasvava osinko, mutta sen lisäksi te sanoitte, että pyritte palauttamaan osingon koronakriisiä edeltävälle uralle. Voidaanko tämä ajatella siten, että keväällä nähty osingon leikkaus keskellä koronakriisiä oli valmistautumista tähän myrskyyn, ja nyt kun se myrsky on ainakin osittain tai pahin osa siitä on mennyt ohi, niin uskalletaan palata siihen ja jatkaa siitä, missä oltiin ennen tätä koronakriisiä? Joo, kyllähän näin pitää pystyä tulkitsemaan, koska me kerrottiin pörssitiedotteella, että se taso, mihin me palataan, on se 2019 taso. Tämä on ollut poikkeusvuosi. No varmaan nyt täytyy ajatella sen verran vähän tähän disclaimeriin, että katsotaan, miten tämä tästä etenee tämä kriisi, mutta jos kaikki menee niin kuin normaalisti, niin tokihan me pyritään palaamaan mahdollisimman nopeasti siihen kasvavaan osinkoon 19 tasosta. Näin on hallitus lausunut tänään pörssitiedotteella ja meillä on vahva tankkuriomistajat, jotka on sitoutunut Aspoon ja omistajat ovat sanoneet, että osinko on omistajalle tärkeä, niin näin tulkintasi on varmaan ihan oikein. Kyllä. Miten loppuu vielä? Miten sä tiivistäisit pääviestin tästä pääomamarkkinapäivästä sijoittajille? Mitä sä haluaisit, että sijoittajille jää muistiin tästä päivästä? Joo, kyllä mä haluaisin ensinnäkin tämän pitkän kaaren 10 vuotta, miten me on pystytty kehittymään ja luomaan potentiaalia Aspolle. Me ollaan kasvettu liikevaihdossa, kannattavuudessa, erityisesti kassavirrassa. Tuottopotentiaali, joka meillä on valmiina tällä hetkellä, kun tämä kriisistä päästään nousuun, niin mä uskon, että kyllähän se voi joku taloudellinen tavoite tuolla tai liiketoiminnan tavoite täyttyä paljon ennen vuotta 2023kin. Kyllä mä haluaisin, että se potentiaali jää ensimmäisenä siinä, että mieleen tällä hetkellä me ollaan vähän tässä koronavälivuodessa ja katsotaan, kuinka pitkään tämä välivuosi menee. Me monitoroidaan tosi tarkkaan tätä loppuvuottakin ja lausutaan sitten sen osalta, että miltä se näyttää, mutta tällä hetkellä vaikuttaa ihan kohtuu hyvältä tämä, että mihin ollaan matkalla. Ei normaalia markkinaa vielä, mutta 23 kohti. Sen mä toivoisin, että jää mieleen tästä pääomamarkkinapäivästä. Kiitos oikein. Kiitos, Sauli.